Tervehdys. Juuri tässä salissa ovat koko kansakunnan katseet sunnuntai-iltana, sillä täällä kello 20 kaikki puoluejohtajat odottavat yhdessä ennakkoäänestyksen tuloksia ja sitten kommentoivat niitä. Näillä mennään vielä 2 päivää vaaleihin. Heti alkuun haluan tälläkin kertaa sanoa Ukraina. Vaikka meillä on jännittävät vaalit, vaikka meillä on paljon huolia Suomessa, jotka on pieniä verrattuna siihen, mitä Ukrainan kansa joutuu kärsimään, niin haluan puhua aina Ukrainasta, jotta emme unohtaisi sitä, että Ukraina ja ukrainalaiset tarvitsevat jatkuvasti paljon apuamme ja tukeamme. Mutta mennään sitten ajankohtaisiin asioihin. Kimppuni käytiin viikko sitten, en mene yksityiskohtaan, mutta vastaan eräisiin kysymyksiin ja väitteisiin. Ensinnäkin se, miksi lähdin tämän kimppuun kävijän perään. Eihän se turvallisuuteni kannalta viisasta ollut, mutta siinä vaiheessa, kun tappouhkausten ja tällaisen sanallisen hyökkäyksen päälle hän löi minua kasvoihin, niin silloin ajattelin, että tuosta ei pidä selvitä kuin koira veräjästä. Siksi lähdin perään, jotta kaveri jäisi kiinni ja hän jäi kiinni. Toinen kysymys on se, miksi nämä mukanani olleet pari vaalikampanjaani osallistuvaa kaveria eivät fyysisesti auttaneet minua, käyneet tämän hyökkäjän kimppuun. Hei haloo, he on 15-vuotiaita koululaisia ja mä olen äärimmäisen kiitollinen heille ja kaikille muille, jotka ovat kampanjassani mukana. Eikä nyt kukaan voi vaatia, että tällaiset nuoret sen lisäksi, että ovat vaalityössä, vielä riskeeraisivat oman turvallisuutensa käymällä tällaisen henkilön kimppuun. Kolmanneksi, jotkut väittävät, että tämä on lavastettu koko juttu. No näille on pakko sanoa, että kun lehdistä olen voinut lukea tämän kaverin mittavasta väkivaltarikoshistoriasta, niin olemmeko me senkin mukaan lavastaneet. Ja neljänneksi, multa on kysytty, että oliko tämä kaveri äärioikeistolainen vai äärivasemmistolainen. No, mähän olen pelkästään lehtitietojen valossa. Mutta kysyn, mikä ero näillä suuntauksilla tänä päivänä on? Molemmat vastustaa ennen kaikkea USAta, NATOa, vihaavat juutalaisia, toiset vihaavat ihan suoraan, toiset sanovat, että vihaavat vain Israelia ja sionismia, ja molemmat suuntaukset, ainakin merkittävä osa niistä, tukee Venäjän presidentti Putinia ja hänen häikäilemätöntä rikollista hyökkäyspolitiikkaansa. Mikä on näiden suuntausten ero? Pari viikkoa sitten BenTV:ssä esitin sellaisen arvion, että seuraavassa Gallupissa kokoomus ja perussuomalaiset ovat aivan rinta rinnan ja demarit jääneet kolmanneksi. Viikko sitten jouduin sanomaan, että olin väärässä, koska siinä seuraavassa Gallupissa, joka oli Hesarin, kokoomus oli ykkönen ja sitten taas perussuomalaiset ja demarit oli aivan rinta rinnan. Mutta nyt uusimmassa Gallupissa, joka tuli Yleisradiolta eilen torstaina, niin tämä vanha arvaukseni oli oikea. Eli kokoomus ja perussuomalaiset rintarinnan ja demarit jääneet selvästi kolmanneksi. Viimeaikaisissa vaalikeskusteluissa niin mielestäni on tullut esiin seuraava asia. Sanna Marin puhuu paljon mieluummin ja enemmän kokoomuksen vaalitavoitteista kuin demareiden omista vaalitavoitteista. No en sitä lainkaan ihmettele, koska demareiden talousohjelma on aivan bluffi. He vaan pyrkivät niin kuin arvaamaan tai toivomaan, että talouskasvu on nopeampaa kuin mitä kaikki asiantuntijat arviot, ja näin myös työllisyyden kehitys olisi parempaa ja sitä kautta rahoittaisivat tätä valtavaa gäppiä, mikä on. Toinen huomio on se, että miten Sanna Marin ja muut hallituspuolueet ovat nyt keksineet kaikkea, mitä pitäisi tehdä, yritystukia leikata, omaishoitajien verotusta keventää ja niin edelleen ja niin edelleen. Sinänsä ihan oikeita ja hyviä tavoitteita, mutta hei, niillä on ollut 4 vuotta valta tässä maassa. Miksei ne ole tehnyt tätä? Mikseivät kotitalousvähennystä ole korjanneet yksinäisesti yksin asuvien ihmisten kohdalla? Miksei omaishoitajien verotusta? Miksei soten, terveydenhuollon, kaikkia näitä ongelmia? Ei kaikki ongelmat ole nyt syntyneet, mutta miksei ne ole näitä lainkaan korjanneet tämän 4 vuoden aikana? Muutama konkreettinen asia. Koko ajan väitetään, että me teemme tämän ansiotuloverokevennyksen, jotta voimme sitten säästää näissä tietyissä sosiaalietuuksissa tai muissa kohteissa. No emme tee, koska rahoitamme
tämän ansiotuloverokevennyksen sillä, että siirrämme verotuksen painopistettä työnteon verottamisesta tänne haittojen verottamiseen. Lisäksi se osin ei kokonaan rahoittaa itse itseään sitä kautta, että ihmiset sitten kuluttaa enemmän ja sieltä taas arvonlisäverotuotot kasvavat. Sitten ollaan hirveän huolissaan siitä, että mitä nämä ylimmät tuloluokat tekee tällä veroalennuksella. Mua ei hirveästi se, eikä kokoomusta se kiinnosta. Meitä kiinnostaa se, että tämä ahkera työssäkäyvä keskiluokka, keskituloiset, jotka pitää tätä maata pystyssä, jotka eivät saa yhteiskunnalta mitään tukia, että he, nämä ahkerat työssäkäyvät ihmiset, saavat ansiotuloihinsa verotukseen pientä kevennystä. Edelleen on sanottu, että nämä meidän sosiaaliturvaleikkaukset, esimerkiksi indeksien jäädyttäminen tai pienentäminen, että se on ihan väärin. No, ajatelkaa nyt työttömyyskorvausta ja pienipalkkaista työtä. Tämä nousisi kokonaan indeksin mukaisesti, eli inflaatiovauhtia. Tämä nousee vain palkkasopimusten mukaisesti. Hei, työssäkäynti tulee entistä kannattamattomammaksi pienipalkkaisessa työssä, jos tätä eroa vielä kohennetaan sosiaaliturvalla elämisen hyväksi. Eli työnteon tulee aina kannattaa. Sen takia ei ole oikein, että työttömien korvaus nousee enemmän kuin pienten töiden palkat. Viimeisessä gallupissa ollaan perussuomalaisten kanssa aika rinta rinnan ja nyt näyttää siltä, että jompikumpi voittaa kisan suurimman puolueen paikasta. Minä haluan sanoa, että aivan viime päivien tenteissä ja mediassa on käynyt ilmi, että perussuomalaisten talousohjelma, itse asiassa he eivät ole vaaliohjelmaa julkistaneet, talousajattelu on täysin ristiriitaista. Eri puolueen johtohenkilöitä saadaan eri tulkintaa siitä, mitä tämä tietty säästövaatimus tarkoittaa. Ja sitten tämä kikyrahat, niin aivan erilainen vastaus oli alun perin puolueelta ja nyt sitten puoluejohtajalta ja muutenkin. Perussuomalaisten vaalitavoitteet ovat hyvin ristiriitaisia, mutta ihan viimeinen vetoomus. Kun olen tietysti kokoomuksen voittoa tässä ajamassa, niin pyydän kaikkia vielä miettimään. Kummalla on enemmän näyttöä ja luotettavuutta johtaa tätä maata? Kokoomus on pitkän linjan vakaa ja vahva isänmaan asioiden hoitaja. Totta kai on tehty myös virheitä, mutta vastuullisuuden puutteesta meitä ei ole koskaan voitu syyttää. Vaihtoehtona on perussuomalaiset. Onko niillä vakautta, onko niillä vastuullisuutta, onko niillä näyttöä isänmaan asioiden hyvästä hoitamista? Sipilän hallituksen aikana Soinilta lähti puolue alta. Ei pitäisi olla kovin vaikeaa näiden kahden väliltä valita se, että kokoomus on vaalien jälkeen suurin puolue ja pääministeripuolue. Mennään äänestämään. Moi!